kena. Oh, joku semi paskas nippu yrittää popsia mua. Löydät sä aseita? Kaunis tosi läpäriä. Tää laskeutuu. Tos tulee. Tulee sitä. No mitä vittua, mistä se mua ampuu? Mitä helvettiä, se yritti tulla. Oho! Popsautitko sä jonkun sieltä? Backi. Over here. Hyvä. Kaks kakkonen. Tuossa alhaa sininen merkki. Nyt tulee tähän mun taloon, mun taloon. Tuossa tähän kakkoskerrokkeen. Nice. Taas voitto. Oi. Pari mennään vielä. Mitä? Se on lobby. No vittu nyt. No joo. Nyt mentiin liian lujaa. Matsumma, Skorepard. No, 6-6.